Onko se senioridevaaja Jäärä, joka on sitä mieltä, että AIsta ei ole mitään apua sun devaustyölle? Tämä video on sulle. Ammattimaisen softakehittäjän ei yksinkertaisesti kansi olla perehtymättä siihen, että mitä AI-devaus tänä päivänä on. Ja kun mä sanon tänä päivänä, mä tarkoitan siis tätä kevättä. Asiat muuttuu niin nopeasti. Mitään perustetta tietämättömyydelle ei ole olemassa. Kyllä sä voit olla käyttämättä sitä AIta, mutta sun pitää pystyä perustelemaan se ratkaisu sekä itsellesi että maailmalle. Ja perusteluksi ei kelpaa se, että se mitä me tehdään tässä projektissa on jotenkin niin kauhean erityistä. Jos esimerkiksi Linus Torvalds ja Erkas Raymond ja Mark Russinovich pystyy käyttämään agentteja parantaa omaa tuottavuutta, niin etköhän säkin voi asian ainakin tutkia. Jokaisessa keississä joku yrittää ihan varmasti lähiaikoina agenttidevausta, joko omasta halustaan tai mahdollisesti pakotettuna. Sä oot se seniori-arkkitehti, sä oot laadun portti, sä oot niiden työtapojen vartija. Sun pitää tietää, mihin sitä agenttidevausta voi käyttää ja mihin ei, koska muuten kukaan ei vahde niitä junnuja, jotka vaan innostuu uusista välineistä. Eli hommaa itsellesi ne argumentit, joko puolustaa tai vastustaa sitä AIn käyttöä siinä sun projektissa, nimenomaan käytännön näkökulmasta. Arkkarin työ ei ole filosofoida siitä, että onko AI maailmalle hyvä vai huono juttu, vaan ymmärtää nimenomaan, että miten se voi vaikuttaa siihen käytännön devausduuniin, joten mene töihin siitä.